Kan Ahmed Yildirim Turki Turkey. Ja veematolla ottelu päättyy 2-2 tiukkoin lukemiin. Voittaja, winner on the mat B, Erküder Bekizdamat Turki Turkey. Ja keskimatolla, veematolla, kun tässä Bekizdamat vielä ottaa hieman yleisöä ja tuulettelee. Seuraavaksi kultakamppailu sitten. Sarja on 76 kiloa. On the mat B. Category 76 kilos gold medal match. Jonathan Molfino, Italia, Italy. Viktor Malahov, Venäjä, Russia. Kamppailu 76 kiloissa päättyy. On the mat B voittaja, winner Jonathan Molfino, Italia, Italy. Kultaottelulla jatketaan sitten keskimatolla 85 kiloisen. On the mat B, category 85 kilos, gold medal match. Marius Wisniewski, Puola, Poland. Jerzy Sekura, Puola, Poland. Kamppailu päättyy. Mat A voittaja, winner Vitali Samokhalov, Venäjä, Russia.
Aamatolle sitten 97 kiloisia ja viidettä ja viimeistä kierrosta. On the man A, category 97 kilos. Jelko Jovicic, Serbia. Dimitri Safronov, Venäjä.